Kerro, minkälaisia rukouksia sulla on sydämellä Suomen puolesta? Mä en ole ihan kauhean perin silleen Suomen skaalalla asiasta. Perus, että voitaisiin tehdä sellaisia oikeita päätöksiä päättäjät, kun me voitaisiin yhdessä kaikki vaikuttaa niin silleen hyvän yhteishengelle. Kun saataisiin sellaisia, no niin, fiksuja ratkaisuja ylipäätään kaikki yhteiskuntaan, kirkolle, joka ikiselle asialle. Silleen, että jokainen olisi tyytyväinen, ettei jää sellaisia, jotka aina, okei, ikinä ei kaikki voi olla tyytyväisiä, mutta niin ehkä just päättäjien puolesta, että ketkä kuitenkin pääasiassa tai loppupeleissä tekee ne päätökset. Me valitaan päättäjät, mutta päättäjät päättää meidän puolesta. Olisitko sinä valmis rukoilemaan Suomen päättäjien puolesta?